Okei, aloittaa ottelun jälkeinen mediatilaisuus. Pesäysit Viinijärvi Punkaharjulla mainioissa olosuhteissa. Yseille 2-0, jaksot 4-1-6-1. Paikalla joukkueiden ykköspalkitut kotijoukkueet Reet Taralinna, vierasjoukkueet Kiira Turunen sekä pelijohtajat Marko Huhtanen, Joona Lankinen. Aloittaa Kiira sinusta. Haastoitte, mutta sitten tuli yksi kaveri ja ratkaisi jakso. No joo, niin siinä vähän kävi, mutta ei mitään pois. Että se oli kyllä hieno leikkuri siihen tilanteeseen, niin kyllä siitä melkein pajatso varmaan pitää lyödäkin, mutta ei nyt pystytty sitten lopulta haastamaan siinä tasolla, millä ehkä oletettiin ja toivottiin, että pystyttäisiin. Tilanteita teitte aika hyvin. Kolmostilanteet kotijoukkueelle 17-15. Sitten teidän kotiutus 2/14. Mistä kiikasta? No vähän tuntui, että vapaat lyönnit, mitä haettiin vaikka tapi yli tai jatkeili, niin nousi kohti taivasta ja ne oli niinku koppeja, niin niistä ei oikein voinut ottaa vapaita lähtöjä ja en tiedä monta kertaa jäi merkistä tapille käteen sitten, niin ei siitä oikein juoksua voi lyödäkään, kun lyö lähimmälle pelaajalle käteen. Mitä mieltä olit tämän päivän olosuhteesta? Oli kyllä tosi hyvät. Sää oli oikein mahtava ja kenttä oli tosi hyvä pelata. Hyvä. Sitten Reetta. No, mitä tos nyt sanoo? 2+6 lyöttyy, molemmat jatkot jäi sun käsiin. No kerro nyt itse. Miltä tuntuu, sulle kaatuu noin iso viitta sit päälle? No kyllähän siitä totta kai hyvä fiilis tulee, että pystyy itse sitten ratkaisemaan. Kuitenkin alkujaksot oli molemmat tiukkoja ja tasasta peliä, niin kyllähän sitä hyvä fiilis tulee, että pystyy itse ratkaisemaan sitten joukkueelle voito. Miksi se vähän roolikin on tuommoinen? Pitää ratkoa näitä jaksoja. Varmistu kotieto nyt, mitä se sulle tarkoittaa tai joukkueen kautta sulle tarkoittaa? No kyllähän se on niin kuin hyvä asia, mutta toki tämä lohko on vielä niin tasainen, että edelleen mietitään sitä, että kuka sieltä tulee vastaan. Että se varmaan kuitenkin on vielä ratkaisevampi tekijä kuin se, että kotieto saatiin, mutta hyvä hommahan se tietysti on. Hyvä. Sama sulle kotiottelun vierasotteluna Punkaharjukentällä. Mitä mieltä sä olit näistä olosuhteista? No kyllähän täällä oli hieno pelata. Kiva, että vielä tässä vaiheessa uraa pääsee uuden kentän kokemaan ja oli selkeästi itselle sopiva kenttä. Kiva. Päästään likat loppuverkkoon ja jatketaan pelijohtajien kanssa. Kiitos. Marko, vähän sama. Tilanteita tuli, kotiutus ontuu. Joo, tilanteita tuli, kotiutus ontui ja ennen onnittelut Joonalle Pesäyseille, niin mun mielestä tämä kuvaa hyvin tämä tilanne tällä hetkellä, että Pesäysit on siellä missä kuuluukin ja tiukasti pystyttiin haastamaan, siihen on ihan, ja niin kuin tuossa ennakos viittasi siihen, että saadaan sieltä kotiuttajat vähän sitä ruokaa pois, mutta sitten mitä pidemmälle peli meni, niin Pesäysit sai paremmin tilanteita ja meillä sitten kyllä sakkas tämä takatilanne pelaaminen tänään ja se on ollut meillä. Siihen ollaan lääkkeitä yritetty ja se on ollut vähän meidän akilleen kantapää koko kauden ajan, että ei ole saatu sitä kunnolla pyörimään, mutta ei siinä mitään. Toki pitää muistaa, että kaveri pelasi laadukkaasti, eli silloin kun oli palonpaikat tehdä, niin teki, että ehkä just mitä Kiira viittasi tuossa äsken, niin se ehkä harmittaa ne tietyt lyöntiratkaisut siinä, että pallot lyötiin suoraan tuohon tapin käsiin, mutta ei siinä mitään. Se oli tämmöistä tällä kertaa. Teillä homma jatkuu vielä yhden pelin verran runkosarjassa. Ja niin kuin sanoit jo ennen ottelua, niin omissa käsissä tuo homma. Millä mielin siihen lohkon viimeiseen otteluun? No totta kai lähdetään taistelemaan. Totta kai mielenkiinnolla odotetaan sitä, että mitä tänään päättyy tuolla kaverilla. Et en ole yhtään tietoinen siitä asiasta. Ja totta kai olisi se hieno tilanne, jos päästäisiin vielä uudestaan niin vastakkain pelaamaan. Ja totta kai se vaatii meiltä keskiviikkona onnistumista Haminaa vastaan. Ja sieltä pitää sitten pisteitä tulla, mutta mennään nyt peliä päivä kerrallaan ja kunnioitetaan lopputulosta ja ei siinä mitään. Mun mielestä Pesäysit oli just tänään tämän verran parempi ja sitten se, että kuitenkin vaikka
numerot tuossa nyt tuli sitten, mitä ne oli edes jaksot, en muista, mutta käytännössä koko ajan pelattiin yhdestä juoksusta, niin siinä on tosi ylpeä joukkue, että joukkue kuitenkin taisteli. Keskiviikon Ikaalisen pelin jälkeen oli ihan erinäköinen joukkue. Sen verran sanoa, että Hamina sai 2-0 turpaa. Otetaan Joonan kanssa sitten. Joona tasasta. Meidän ykköskärjen kotius ei oikein päässyt tilanteelle edes, mutta sitten tulee tommonen Reetta Arallinen, joka ratkoo, niin pelinjohtajana voit olla aika tyytyväinen Jokerin suorittamiseen. No joo, kyllä tämä on tällä hetkellä muutenkin hieno tämä meidän tilanne, että joka pelissä oikeastaan tuntuu, että nousee joku esiin. Et nyt ei välttämättä ollut Saarinen, Latvala, Vesala niin huippupeliin, niin sitten löytyy taas yksi pelaaja, joka pystyy ratkomaan ja antaa kyllä aikamoisen rauha tuohon, että ei haittaa, vaikka vähän vaikeampaa niin kuin nyt oli. Et Vinkku teki hyviä tilannetta ja koko ajan oltiin takaisessa ja oli vähän semmoinen olo, että kaveri on ehkä vähän niskan päällä, mutta sitten tuli yksi Reetta Arallinen ja jaksot molemmat pakettiin. Hyvä. Pari kieri otteeseen. Runkosarja nyt taputeltu ja aletaan ottelemaan sitten noita puolivälieriä. Anna arvosanat ja runkosarjalle. Te olette lohko ykkösiä. Hyvin vahva 8. Että kyllä tuossa on ollaan saatu meidän tyyliin vietyä eteenpäin ja siellä ei hirveästi ole asioita, mihin tarvii puuttua. Että pysyy tietty ilme ja laatu, niin me ollaan kyllä vahva joukkue. Tuolla pelillä kun jatketaan, niin sillä ei liene mitään väliä, kuka omasta lohkosta tulee vastaan seuraavana. No ei, kyllä tämä on muutenkin tämä ykköspesi semmoinen, että sitten kun oma peli on kunnossa, niin kaikki voi voittaa ja sitten kun ei ole kunnossa, niin kaikille voi hävitä. Et sille ei loppuviimein niin väliä ole, kuka sieltä tulee. Kiitos kunnit ja mukavaa kotimatkaa molemmille joukkueille. Hyvä, kiitoksia. Tuossa onnittelut ja